No tietysti ikä kun on tullut, niin terveysasiat on tullut sitä myöten mieleen enemmän. Melkein vähän perintötaakkana tämmöistä on, ja jos mä pystyn tällaisen estämään, niin kyllä mä sitä sitten käytän hyväksi. Lihaleikkeleet. Vastustamattoman hyvää. Vastustamattoman kätevässä pöytärasiassa. Helposti helpotusta flunssaan. Burana C. Ensimmäinen Volvosi voi olla täydellinen Volvo. Tehokkaampi, varustellumpi ja urheilullisempi. Volvo S ja V40 tarjoaa nyt enemmän kuin koskaan. Volvo. Appointments today? I'm planning on leaving a little bit earlier today. Oh, going somewhere nice? No, I'm just meeting up with Bev after school. You've got a date. That's wonderful. No, it's not a date. It's just a drink. Drink, of course.